Mä haukkaan tästä palasen. Mä haukkasin. No. Palasen ja sanoi, olen iloinen. Missä menit? Mä syön tätä ihme. Ai tuolla. Mä syön tätä. Kato sitä. Mun omituinen käsitys syömisestä. Hei, ole poliisi ja tuon laitonta. Sinun pitää jättää minullekin. Kakkumaista dungeonia metsästän. Koska mä haluan lisää karkkimeleaseita, mitä voi käyttää Candy Barbarianin tyyliin liittyen. Minulla ei ole yhtään. Tuolla on tikkari. Yhtään karkkimaista asetta. Joo. Oo, hitto. Se on no. Nähtoi. Mä hyppäsin tuonne itse, mun peli päätti, että joo sä pääset sinne. Sitten mä teleporttasin tuolta alas. Hei, tuolla on iso kakkutalo, mennäänkö sinne mieluummin kuin tikkariin? Se on ne kolmen tähden kakkutalo. Sinne siis, missä mä näit sen? Täällä. Missä? Selkäsi takana. Aaaa! Missä sä näit sen? Tudii, kun mä käännyn nyt kauheen kakku. Hei, marmelaadia, niin herkullista! Ai, kuka toi on? Senkin kuppikaku, visko ja paska. Jee, heltti kaikki. Heltti kaikki! Miks sä teki noin? Tai siis mä en osaa käyttää. En mäkään oikein osaa, mut mä opettaa se koko ajan. Se on hauska, vaikka se epäonnistuis. Uusi hieno asia. Wow. Miks mä sanon aina ton saman? Niin sanot. Sä sanot sen aina. Päästäisikö me dungeonin seinän läpi, kun me tehdään tarpeeksi tätä? Ei. Päästä sit näin. Aa. Ei päästykään. Päästiinpä, kun heitettiin toinen pommi. Yeah. Mut täällä on jätskäjää. Ei ole enää, koska minun läski hepuska söi ne kaikki. Olis vielä energiaregeneraatio karkki. Nyt tulee turpaan. Ai mato. Se on herkullinen. Nam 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 nam. Pikku matoja. Syödään ne. Mä hyppään ton. Tonnekin. Laitetaan! Bam bam bam. Jätää! Cupcakei tulee kyllä. Au. Jep. Kyllähän me jo päästiin vihdoinkin tää läpi. Au! Ärsyttävää, kun meillä ei ole mitään tuplahyppiä. Me tultiin takaisin samasta kohdasta, missä me mentiin sinne. Jee. Ei hitto. Ja takaisin samasta kohdasta. Ei, kun tultiin tänne, mennään samaan tätä reittiin. Ai hitto, mulla oli kolme elämää äsken. Jäljellä. Niin käy joskus, koska piikki paska. Me ollaan pomppittu tässä jonkun verran, au. Nyt mä ohjaan meidät tänne, mistä te jatkuu. No niin, hyvä. Joo. Taas piikki sokkela oikeesti. No, piikki sokkela. Jes, selvis. Täällä on se, mistä pääsee pois. Jee, yeah, vihdoin. Kuitenkin se toi oli kuitenkin se sama. En mä tänään taas siihen samaa. Mm. Kumpas menet? Mene sä tota toista pientä, tota tulipallokohtaa, mä menen tätä pitkin. Eikä, mä oon aina menty eri päin. Niin. Hyvin meni, au. Hei se bossi! Jätski! Jätski! Ja sit mehän uidotaan vaan ihan täysin. Hei, joku uusi hattu. Ei kun toi on toi sama talohattu, mikä meillä on, mulla on ollut jo. Hakattiin me se jo? Joo. Lol. Loot! Loot! Jou jou, mä en lasit. Et sinä ole karkkimaan vihollinen! Mä näen kotiisi nukkumaan ääliö. Notkuun! Meillä täällä on kimppuun hyökkäävät monsterit!
Siellä se on parvekkeen takana. Ota jätskiä päähäsi. Niin, jätskiä. Palikat vaan räjähtää. Spin attack! Hei kato, rikki. Moi Rick. Moi. Oot Deadpool. Selvä. Mä annan sille jätskin. Joo, annan sille jätskiin. Rick! Hei Rick! Wait up Rick! Hei, Rick, ota... Penaa! Mä pitää odottaa vielä mun jätski latautuu. Nyt mä annan se sille. Niin. Rick, jätski! Ota jätski. Karkkia sulle. Joo, kipitäis nyt tonne. Tuo on tommonen punainen pallodungeon, mitä me ei olla nähty. Rikki on menossa sen. Rick tulee meidän Rick katsomaan. Meni kyllä ohi. Rick on menossa tohon linnaan, mitä me ei olla nähty, mikä tottakaan on. Mennään siihen linnaan ekaks, kun mennään Rickki auttaa. Joo. Rick näytti vähän sellaiselta henkilöltä, kuka tarvii apua. Joo. Hän juoksi jää hämistä karkuun peloissaan. Rick, hei varo, hämppyy! Ensimmäinen hahmonsa. Aika varmasti. Hän ei varmaan tiedä, mitä me ollaan. Ei niin, mennä tänne. Rick, näytä tietä, olet meidän johtaja. Niin oletkin. Hyvä Rick. Hyvä Rick! Hyvä Rick. Niinköhän maalainen se on, se ei koskaan saa tietää, että se on meidän kanavalla sankari. Jätskiä kaiken. Jaa, olipa nopea. Sieni hattu. Joku kirves. Nyt mennään tuohon palloon. Hei Rick, älä jää. Tule Rick. Niin just. Tuleeko Rick? Kyllä se kai tulee. Ei se näytä tulevan. Kyllä se seurasi mua ainakin äsken. Rick jatkoi omia seikkailujaan. Hypitäänpäs iloisesti tänne. Paitsi Rick lähti pois. Rick ei halunnut olla meidän kanssa. Ehkä sitä ärsytti, kun me vedettiin toi periaatteessa puolesta. Ihan jees. Sinä siellä! Mä menin ohi, au. Sinä siellä! Osui. Heltti karkkia! Kipitytään tänne. Ai! Se rikko tämän pallon! Mä tipuin. Min? Mä en mennyt sit teleportista, vaan mä tipuin tän alas. Onnittelut. Ja sit menet taas teleporttiin. Ja sit me päästään tänne bossihuoneeseen. Aa. Rikonko dungeonin! Lääriko dungeonia, plus. Ice cream! Tai ne parotko jo silleen, ice cream! Nyt se vailla ja rätsähtää ja kaikki kuolee. The ice cream! The ice cream! just se. The ice cream. The ice cream! Moi Rick! Mitä kuuluu? Moi Rick! Ärsytäks mä sua Rick? Rick hei! Älä mee! Rick, vanha kamu! Rick, vanha kamu! Rick, ota jäätelö! Rick! Ei se välinä. Ota Rick jätski! Ei sitä kiinnosta, tyhmä Rick! Rick, your poop! Hei, lihasee kasvi! Juttu. Vessanpönttö. Selvä! Vähän erilaiset mielikuvat. Kukkapukka heimolaisen maski. Täällä lentelee keijukaisia, koska hämytys. Koska tämä on joku taikajuttu. Liukuva taika hämis. Ei nyt, friisasi ja jatkui. Suoraan hämiksen vierestä vai? Jep. Level up! Jee, sormus käyttöön! Mä sain ihan just kans level up. Mikä toi jo? Tässä edespäin näkyy joku ihan outo juttu. Jotkut portaat menee siellä. Taikaportaat. Siellä on danger. Genius. Tai siis alluusiomaista. Sä et koskaan kato, missä meet. Katonpas, mut mä en vaan tajua koloja.
Miten? En mä tiedä. Kiivetään, kiivetään mutkittelevat portaat. Ja täällä on. Portaali. Jotenkin arvasin, että siellä on portaali. Kato, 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 kato. Hyppyy juttu. Kuuluuko noihin osu vai ei saa? Mihin? Näihin poppautajiin. Kuuluu osu. Sit voi mennä Candy Barbarian tyyliin. Siellä on lava! Help me! Miten mä selvisin sieltä? Joo. Hyppäsinkö mä sieltä ulos vai? Siinä sä oot. Hyppäsit sieltä yliestään hänet. Mun meni se, että mä hyppäsin tuonne, mä yritin uudestaan, mutta mä kimposin tuota seinästä takaisin ton laavaan. Hei, eikö sä menit tonne koloon ja huusit siellä on laavaa ja sitten hyppäsit tähän mun viereen? No hyvä, että se meni niin. Kato, nyt tästä kuuluu juosta alas. Ei pompaa totu tän liekeittimiin, pompaa tää. Oh. Sä äskö, tota noin, mun mielestä tipuit laavaa. Niin sinäkin, minun mielestä. No niin, mä munkin mielestä tipuin. Ai jaa. Mun tavara on tuolla laavas. Mun pitää hakea se! No hae. Aa! Selvisin. Mikä se oli uusi se? Hattu. Okay. Mitä mä en oo nähnyt. Mä haluan näyttää sen sulle. No! No kyllä mäkin ton takia olisi hyvä. Täällä on diskolattia. Sit pitää mennä varmaan läpi. Yes. Mennään sit kiskiin näillä. No hitto. Vaikeuksia. Pääsee jo läpi. Täällähän se vaara. Tuolla on Mona Lisa! Kato! Kaivan Mona Lisa. Ei niitä voi kerää tolleen vaan. Tää on Mona Lisan! Miten se voi tunnistaa, vaikka se on tommonen? Vaikka se on tommonen pikselikasa, niin sä tunnistat, se on Mona Lisa. Oikeesti. Niin. No niin, laitetaan nyt tämä. Laitetaan vaaraa. Varo vaaraa! Noi kuolee yhdellä pyörähdyksellä. Niin. Me olemme valmiit seuraavaan maailmaan. Mitäs tämä aste? Oi hitto! Uusi hyvä naama. Oikeesti. Näytä. Näytä. Empileli! Miksi? Ei. Kyllä mun okkeli jopa niin. Se on tämän hahmon tyyliin. Like a sir. Lollipop. Mä en vielä oikein tiedä mikä tän mun hahmon tyyliin. Sama joku tämmönen. Mä vaan like a sir, lollipop. Nyt on aika Dragoliten. Yeah. Yeah. Minä jo pelattu Dragoliten ja Allusnio, mikä juoksee tuossa noin. Mä asut siinä oikein. Eikä huomannut minua. Niin hän aikoo olla rangeri, vaikka hän ei osaa yhtään pelata. En niin. Ja siksi tämä ilme minulle.